No moi. Meillä on jätkien kanssa sunnarit tänään, oot sä messissä? Nyt ei pysty. Mulla on edeshuomi, mun on ihan pakko tehdä duuni. Sori, nyt ei pysty. Keppe hommas meille liput matsiin ja piikki on kuulemma auki. Nyt äkkiä tänne äijä. Joo, hommas aitiosta. Nyt tänne näin äkkiä. Mä mietin hetken, hei, mä soitan sulle Älä ihan just. mieti nyt yhtään, kun Joo, tuu, mä hop, soitan tänne kohta. äkkiä. Hyvä, moi. No sun järki tässä taas, terve. Mä suosittelisin aika vakavasti harkitsemaan sun seuraavaa liikettä just nyt. Sulla on töitä hoidettavana, sulla on deadline huomenna. Eikä tarvitse edes sanoa, mutta tänään on sunnuntai. Niin on, mä tiedän, mutta niillä on liput. Johannes, muistatko mitä tapahtui viime kerralla, kun lähit kavereiden kanssa muutamille ja hutiloit sun kaikki työt? Nimenomaan. Te lähditte 3 päivän ryyppyreissulle Italiaan, löysitte tienne Rooman tunnetuimman suihkulähteen juureen, jossa te oli uimahyppykilpailu ja te leikitte vesisotaa. Kaiken lisäksi sä lähetit sun suurimmalle asiakkaalle nahkatakkeja, jäniksen käpälän sekä liput metsästysmessuille. Mikä niin se oli vikana? Sun suurin asiakas oli Sipoon vegaaniyhdistys. Ai niin. Nyt mä suosittelen Johannes sua kuuntelemaan sun järjen ääntä ja toimimaan kuten aikuisen kuuluu toimia, vastuullisesti. Hoidat sun työt ja lähdet kavereiden kanssa ulos sitten jonain toisena päivänä. Jahas, se on maalaisjärki taas tuttuun tapaan vartin myöhässä. Nyt Johannes, sä pysyt lujana. Sori, taas teleportattiin väärään huoneeseen. Aha, täällä onkin järki taas vittu sulle jeesuttelemassa. Mitäs se on sulle taas tarinoinut täällä näin? Älä kuuntele. Se on Johannes semmoinen homma, että muuten synkässä ja masentuneessa maailmassa, niin pitää välillä osaa kans vähän irrotella ja pitää hauskaa. Järkihän tossa ei tiedä tästä yhtään mitään. Kato nyt vittu sitä. Järki, turpa kiinni. Noniin Johannes, laitteet sipsapsop-säppiin, sit mennään. Se on Hanna sanonut Kalle Rooman perä. Let's mennään. Hopi, mennään. Johannes, ei. Johannes, ei. Sori. Johannes. Come on. No niin, lähetään. Koirat kulkee ja karavaani haukkuu. Moi ja vittu. Järki hei. Sori, aina ei voi voittaa. Päivää! Woo! No niin. Siinä meni sekin sitten.